Tervehdys täältä Suomesta, Jämsästä, kesämökiltämme, ennätyshelteiden keskeltä. Lämpötila lähentelee tänään 30 astetta. Ennen näkemättömän ja kokemattoman kuumalta tuntuu toukokuun loppu ja ehkä myös kesäkuun alku. Tässä olemme Päijänteen rannalla. Kesä on nyt alkanut oikeastaan muutamassa päivässä. Ja joudumme tämän kuvaamaan sisätiloista, koska ulkona alkaa olla jo tätä kanadalaisillekin tuttua kiusaa, hyönteisiä, moskiittoja ja mustakärpäsiä eli mäkäräisiä. Tämän päivän tekstissä puhutaan aarteista, katoavista ja katoamattomista aarteista. Luenpa tekstin Matteuksen evankeliumin 16. luvusta. Jeesus sanoi opetuslapsilleen, jos joku tahtoo kulkea minun jäljessäni, hän kieltäköön itsensä, ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Sillä se, joka tahtoo pelastaa elämänsä, kadottaa sen, mutta joka elämänsä minun tähteni kadottaa, on sen löytävä. Mitä hyödyttää ihmistä, jos hän voittaa omakseen koko maailman, mutta menettää sielunsa? Millä ihminen voi ostaa sielunsa takaisin? Ihmisen poika on tuleva isänsä kirkkaudessa enkeliensä kanssa, ja silloin hän maksaa jokaiselle tämän tekojen mukaan. Amen. Aarteet. Sykähdyttävä asia. Ihmiset ovat kautta historian juosseet ja kulkeneet virvatuulten ja aarnivalkeiden perässä ja etsineet aarteita ja yrittäneet löytää jotain kallista, kallisarvoisaa, maahan haudattua, vuoren onkaloihin kätkettyä tai merenpohjaan vajonnutta. Aarteita. Niitä löydetään aina silloin tällöin vihollisen alta pelastettuja, kätkettyjä hopeita, kupariplootuja tai talousastioita tai jotain muuta, joiden kätköpaikka on sittemmin unohtunut tai sodan jälkeen ei ole ollut enää heitä, jotka tulisivat hakemaan, etsimään kadonnutta. Tällaista aarteen etsintää on ja sattumalta tulee esiin. Meilläkin Jämsässä etsitään puolileikillisesti jo tosin, mutta kuitenkin ison vihan aikana pelastettuja kirkonkelloja. Hädässä ne mentiin ja upotettiin jokeen, pieneltä kalliotöyrältä joen rannalta. Siitä kierritettiin joen mutaan ja paikkaa kutsutaan tänäkin päivänä Kellokallioksi. Sieltä on etsitty metalli-ilmaisimien avulla 2 suurehkoa kirkonkelloa. Kirkonkellot olivat ryöstötavaroiden kärjessä vihollisen puolelta, koska niitä tarvittiin tykkeihin, tykkipronssia. Ei ole löytynyt kirkonkelloja, vaikka tässä vuosisatojen aikana moni ihminen on kuvitellut kuulleensa kellojen kumisevan tyynen veden pinnan alla. On todellista aarteen etsintää. On sellaista, jonka sijoitetaan aikaa ja rahoja. Olen lukenut mestari sukeltaja Rauno Koivusaaren kirjan ja olen sattumalta tavannut hänet jossain tilaisuudessa, en enää muista. Mutta hän on todellinen aarteen etsijä ja aarteiden löytäjä. Löysi muun muassa Suursaaren edustalle uponneen Rou Maria laivan.
suunnattomien aarteiden täyttämän aluksen. Hopeaa, taidetta, kultaa, posliinia oli matkalla keisarin hoviin Pietariin, kun alus myrskyssä upposi. Ilmeisesti ajoi karille, mutta paikka oli pitkään epäselvä, kunnes Koivusaaren johtamat sukeltajat löysivät sen. Nyt on kehittynyt sitten pitkäaikainen riita siitä, kenelle tuo omaisuus, jos sitä ruvetaan pelastamaan, kuuluu. Venäjän valtiolle tai Suomelle tai heille, jotka sen ovat löytäneet. Rauno Koivusaari on löytänyt monia muitakin arvokkaita löytöjä ja lähes 30 hylkyä Suomenlahdelta ja Itämereltä. Museovirasto taistelee näistä hylyistä ja niitä ei päästä arvioimaan ja mitään esineitä ei saada nostetuksi. Koivusaari onkin siirtänyt toimintansa muualle Karibianmerelle, missä mittaamattomat rikkaudet ovat aikoinaan kaappareiden toimusta ja hurrikaanien vaikutuksesta vajonneet meren pohjaan. Se on todellista liiketoimintaa. Liikemiehet sijoittavat miljoonia dollareita näihin etsintöihin. Aina jotain löytyy, kultarahoja ja muuta sellaista. Mitä me voimme tästä oppia? Aarteen etsintä ei ole jotain Indiana Jonesin toimintaa, jossa lähdetään suinpäin nyrkit heiluen etsimään aarteita tai aarretta jostain kaukaa. Se on mitä suurimmassa määrin, näin Koivusaari osoittaa ja todistaa, tutkimista, työtä, juoksemista, kulkemista kirjastoissa, arkistoissa. Etsitään kaikki mahdollinen tieto laivasta, sen lastista, uppoamisesta ja muusta. Tässä tämä aarteen etsintä tulee lähelle tavallista ihmistä, meitä. Ei lähdetä suinpäin juoksemaan jonkin ajatuksen, aatteen tai muun innostuksen mukana tai perässä, vaan pitäisi ensin tutkia. Istua sanan ääressä ja tutkia. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin kaikki tämä teille annetaan. Siinä on ohje edelleenkin. Nykypäivän ihmiselle aarteita ovat vaikkapa lotto, erilaiset veikkaukset, arpapelit ja jopa kasinot. Halutaan rikastua äkkiä ja mahdollisimman helposti ja nopeasti. Ja odotetaan, toivotaan, toivottavasti ei sentään rukoilla, että tulisi päävoitto tai edes joitain voittoja. Sellaisia aarteita nykypäivän ihminen kyllä tavoittelee ja etsii. Meille Jumala tarjoaa aarrettaan. Aarretta, jota kuvataan iankaikkisen elämän katoamattomaksi kruunuksi. Ja se on tarjolla kaikille meille. Ja se on saavutettavissa ilmaiseksi. Se ei vaadi meiltä oikeastaan mitään muuta kuin uskoa ja luottamusta. Se ei vaadi muuta kuin tutustumista Jumalan sanaan ja pysähtymistä sen äärelle, että Kristus ja hänen sanansa ovat ne todelliset aarteet, jotka kestävät ei vain tämän elämän ajan, vaan aina iankaikkisuuteen saakka. Iankaikkisen elämän katoamaton kruunu. Muistan, miten Kanadassa ollessamme 2 suomalaista tai suomalaissyntyistä, he olivat, miestä löysi Hemlon kultakaivoksen alun. Kultajuonteet malmista, jota oli maan alla ja paljon. Kun muutama vuosi sitten ajoimme siitä ohitse, niin oli uskomaton muutos. Oli syntynyt suuri
oikeastaan aika suunnaton kaivosyhdyskunta keskelle Pohjois-Ontarion erämaata. Sieltä löytyi kultaa. En tiedä, miten löytäjät palkittiin, eivät he osattomiksi varmasti jääneet. Mutta että nykyisinkin voi löytää tällaisia aarteita. Aarteita, jotka eivät lopultakaan kestä iankaikkisuuden edessä ja ääressä. Eiköhän tavalliselle ihmiselle se aarre, mitä Jumala, mitä vapahtajamme meille tarjoaa, ole sittenkin se, mihin pyritään ja mitä loppujen lopuksi tavoitellaan. Kansallisrunoilijamme Johan Ludwig Runeberg kiteytti tämän virressä: on meillä aarre verraton. Se kalliimpi on kultaa, ja kivet kalleimmatkin on sen rinnalla vain multaa. Tämä aarre meille on sana Jumala. Se on iankaikkinen ja saavutettavissa oleva aarre myös tässä levottomassa ajassa. Aamen.